Welcome to World of Hardcore. My name is Tommy and this is Finnish Hardcore Attitude Propaganda. Yes, today we have here Propaganda Records. I visited Mr. Heikki Vilenius at the Hauho. Heikki is the founder and the owner of the Propaganda Records. Thank you, Heikki, for your time for this interview. What was the punk scene in early 80s Finland? No, se aika tavallaan ehkä hiljeni tai muuttui popiksi se tavallinen punkki. Ja sitten ilmaantui noin hardcore-bändit kuitenkin. Tai jota me nimitettiin myöhemmin hardcore-bändeiksi. Sitten 1981. Että se oli aika se hilsekulttuuri oli mennyt aika stoppiin. Tai mä itsekin myin viimeiset Hilseen numerot, ostin ne Miettiseltä ja sitten pyöritin sitä Propaganda-lehteä ja ostin jotkut YPÖ 5 loppuvarastot levyä ja niin edelleen esimerkiksi. Niin sitten sen jälkeen tuli näitä uudempia bändejä samoihin aikoihin kuin Propaganda EP ilmestyi. How the Propaganda Records get started? Saisi sen Propaganda lehden kautta ja Jore Vastelinin kanssa 000:sta. Ja hän teki noita Persepolis-kasetteja, niin aina käytiin bändien keikoilla ja sitten alettiin värkkäämään niin kuin EP:tä. Ja se oli loppujen lopuksi se Propaganda EP oli ainoa, joka ilmestyi niistä. The first Propaganda record was Propaganda EP in 1981. How the EP get started? Se oli kyllä sen Propaganda-lehden niin kuin puitteissa, sen Jore Vastelinin kanssa esimerkiksi, niin suunniteltiin. Sen piti olla Aani-levy nimeltään alun perin. Joo. Et siihen oli, ehkä siihen olisi pitänyt 000:kin tulla ja muita bändejä kadotetut mahdollisesti. Mutta sitten se kääntyi sellaiseksi. Oli se sellainen tietty ajankuva. Sen jälkeen mä sain käsin niin kuin Bastardsin demoja ja Terveet kädet oli samaan aikaan nousussa. Kyllä. Esimerkiksi samaten Riistetyt. Appendix oli silloin aloittanut tietysti kanssa. Russian Bombs Finland was the first Propaganda LP, it was compilation. How did you choose the bands and tracks for the LP? Oli se aika tavalla, sitä ennen olin kuunnellut juuri amerikkalaista hardcorea, niin Nisonen lähinnä toi USAsta ensimmäisiä sellaisia hardcore 7-tuumaisia levyjä. Että niissä oli vähän kaikenlaista materiaalia ja olihan Dead Kennedys oli ollut tietysti pinnalla ja niin edelleen, mutta siltä pohjalta siihen alettiin samantapaisia bändejä tai biisejä keräämään. Eli myöhemminkin monien bändien ne demot oli enemmän poppia kuin levyltä löytyvä materiaali tai sekä että. The name Russian Bombs Finland is now very current. Did it raise any offense back then? Harva heti tajus, kun se on kuitenkin pelkä tai niin kuin takakansiteksti, kun se on alkuperäinen toisen maailmansodan talvisodan aikainen teksti, että Suomea pommitetaan. Se on brittilehden, Timesista taitaa olla se otsikko. Niin sitten ihmiset on ottanut sen levyn nimeksi, vaikka levyn nimi on Propaganda 1 LP. No Nisonen lähinnä kirjoitteli ne varmaan, tai joku kirjoitti japaniksi, että älä maksa enempää kuin jotain. Ja venäjäksikin siellä lukee, älä maksa enempää kuin 5 ruplaa tai joo, niin kyllä. Edelleen. On siellä teksti. Riistetyt oli jo silloin kesällä 82, ne oli ollut studiossa, mutta sitten varsinainen se masteri
No katosi. Kun sitä piti mennä miksaamaan uudestaan, niin ne ei ollut enää Silvennoisella ja JJ-studiolla masteria jäljellä, niin ne äänitti uudestaan ja siitä tuli aika paljon rajumpi sit lopullisesta LP:stä. No samaan aikaan kuitenkin joo, kaiverettiin Appendixin Ei rahaa muu valuuttaa LP. Et sekin oli aika pikaisesti sitten syksyllä 82 äänitetty. How much studio time must spended recording these LPs? Ei nyt kauheita aikoja, mutta kyllä en nopeasti osaa sanoa paljon, kauanko riistetyt käytiin JJ-studiossa aikaa, mutta suhteellisesti sen aikaisiin levyihin, niihin käytettiin aika normaalisti aikaa. Eli riippuen vähän levystä, etenkin Bastardsit ja sellaiset. Ne käytti yhtä paljon aikaa kuin Yöyhtye esimerkiksi. Jos siitä Appendixiakin vertaa esimerkiksi, niin Yöyhtye teki tosi nopeasti oma levynsä MSL-studiossa. Ja samaa käytti Appendixet. Se oli joskus elokuussa 82, kun vielä Olli Lindholm sanoi mulle, että ne haluaa kunnon studioa ja niin edelleen. Mutta sitten hänellä oli jo bändikin muuttunut, niin sitten se oli seuraavana vuonna, kun hän meni Yön kanssa. Kyllä. Appendix oli tehnyt jo omansa syksyllä ja Ollia ei ollut enää koko bändissä. No siinä oli vähän samanlainen story, eli ensin bändi meni tekemään, tai ei ihan tietoisesti mennyt tekemään, meni tekemään mini-LP:tä MSL-studioon, ja loppujen lopuksi sitten mentiin yhdessä kuukautta myöhemmin, niin sama story, niin ei ollut enää Sundqvistilla pohjia koko levyyn, eli äänitettiin koko levy uudestaan, ja käytännössä kertalaakista äänitettiin sen alalle. Pikkasen minä käytin siinä tuotantoa, eli kaikki temppaukset ja muut otettiin rummuusta pois. Ja pikkasen raaempi soundi, ettei ihan poppisoundia. Hardcore 83 compilation is considered the best Finnish hardcore record ever. What were your intentions when you start to make Hardcore 83? No lähinnä haluttiin esitellä lisää samantapaisia suomalaisia hardcore-bändejä ja demoja alkoi ilmaantua ensimmäisen LP:n jälkeen etenkin. Ja Hardcore 83 include all the big names in Finnish hardcore except Chaos and Terveet Kädet, but there's also some lo-fi bands like Alamaailma, Kuolema and Sekunda. What kind of reception was received for Hardcore 83 back then? Ei se ihan niin kauhean järkyttävän hyvää vastaanottoa on tietysti saanut, mutta kyllä osittain, että etenkin soundiin sai jutut ja niin edelleen, että muuten sitä hardcorea ei olisi saanut esille ollenkaan. Ei edes koko Euroopassa käytännössä. Kyllä. Eli sen myötä Saksassa alkoi kiinnostus ja sitten Rokkoraama alkoi uusinta julkaiseen niitä ensimmäisiä LP:tä ja innostui julkaiseen lisää levyjä kanssa. The record have iconic cover. Where you get the idea for this cover? Peksi ja Kemppainen sitä yhdessä teki. Eli käytännössä siinä oli idea siihen logoon, että mä kattelin sivusta. Eli ne veisteli ja teki logot ja muut ja spraymaalasi ne niin kuin sellaisen stansin läpi ja niin edelleen. Kyllä. Tuo oli siinä yksityiskohtia ja sitten se Suomen kartta ja niin edelleen. Täksis kasvas kysyy, keskes kasvaa. Tavas kasvaa, vähän kasvaa. Many covers was made more in cut and glue punk style, but Bastards, Järjetön maailma and hardcorea Siperiasta,
covers were made by famous Juho Juntunen. How Juho was involved? No se, tietysti bändi halusi, ja kummatkin bändistä, Rike Jokela asui Tampereen keskustassa etenkin, ja siinä melkein Soundin naapurissa, niin tietysti ne halusi ja kauheasti olla yhteydessä Soundiin, ja sitten Juho halusi tehdä ne, ja teki edullisesti juomapalkioita vastaan lähinnä. What kind of record deals were back in the 80s? Normaalisti lähinnä levyinä maksettiin royaltit ja niin edelleen. Et ihan normaali, mutta sikäli erikoisuutena, että jo kaikista kokoelmista lähetettiin bändeille. Niin ne oli AKT:n ja Muusikkojen liiton sopimuspohjat. Propaganda Records also released the most famous Finnish hardcore band Terveet Kädets, Two First Records. How it was like to work with the boys from the north? Kyllä se ihan mielenkiintoista oli. Lähinnä he tuli sitten Helsinkiin keikoille. Et se oli melkein ainoa, milloin nähtiin. Kyllä. Kuitenkin etäisyyttä oli reilusti. Et Oulussa he kävivät itse studiossa. Ja siellä ihmeenkin kalliita oli niin kuin SM-studion hinnat. Mutta siellä oli kuitenkin Oulussa hyvä studio. Tell what happened with Terveet Kädet 12-inch maxi EP Message. Why it was planned to release as 12-inch even there's only 1 minute 38 seconds music per side? Se oli bändin tahto tehdä sitä maxi EP, ja tosiaan se kaiverrettiin, pariinkin otteeseen kaiverrettiin, kun ensimmäinen kaiverus oli vikaperä, tai etenkin koelevyt oli ainakin sinne mennyt vikaan, ja tuli toiset koelevyt, ja loppujen lopuksi silloin Valde jo bändistä oli Helsingissä, niin hän tosiaan oli lepakossa rikkonut kirveellä ne huonot koelevyt, mutta varmaan hyviäkin seassa, ja myöhemmin osoittautui tosi arvokkaaksi ne koelevyt pelkästään. Kannetkin oli kyllä painossa, ja myöhemmin kun kysyin siis kaksia eri levyn kansia sieltä painosta, sattumalta siis paikan päällä, niin omistaja ei tiennyt, missä on ne kannet. Mm. Jonkin oli jo ajan kuluessa häipynyt ainakin. Was this Machine Gun Picture original plan for the cover? Ei ollut. Apulanta oli jo ehtinyt käyttää sen kansi-idean kertaalle omassa. Anna mulle piiskaa levyn kannessa. In all adverts and signs you could notice that for example Appendix Lista Hit Top of the Pops was meant to release with Finnish language cover. What happened? Why there's only English language international cover? Lähinnä Rokkoraamme ei käyttänyt sitä takakantaa, ja se saattoi syy olla, että siinä ei ollut englanniksi, sekä suomeksi että englanniksi biisin nimiä. Kun joissain muissa oli sekä englanniksi ja suomeksi, niin sellaisia takakansia he käyttivät ja kyllä halusivat käyttää muuten, mutta etukannessa on ainoastaan levyn nimi muutettu. What effect there was when Rokkoraama released the records only with these international covers? Even the whole Finnish hardcore scene in the 80s was complete with Finnish lyrics. No ei se tietysti aina ihan hyvältä kuulostanut. Et muuten osaa sanoa, mutta voi olla, että ulkomailla se oli sillä hetkellä parempi. Et nykyään voi olla ihan eri juttu, mutta kyllä silloin suomen kielellä olisi erittäin vaikea ollut saada laajempaa kiinnostusta. Kyllä. Et kansista voi olla toista mieltä. Joidenkin mielestä ne oli valintatalokansia ja sellaisia yksivärisiä, ja sitten oli tiettyä väriä siellä. Niinkään ei värivinyyliä, mutta kansissa jotain erikoisia värejä. Many of early propaganda releases have the first print in colored vinyl. Where you get the idea for this? Sekä itsekin halusin, mutta lähinnä Yrjö Salosen kanssa Finvoxissa, kun keskusteltiin, ja hän näytteli, että mitä värivinyylejä, ja pari, joku kuvavinyylikin siellä oli yritetty tehdä, ja kertoi niistä. Ja sitten oikeastaan
yhdessä kehitettiin menetelmä, miten niitä tehdään värivinyylejä ja sillä lailla, että vauhdissa vaihdetaan ne eri väriin ja eikä tehdä mitään eksakteja värejä, niin kuin nykyään yrittävät tehdä. There are many prints of most popular albums. How large was the prints back then? No kyllä LP:ssä ja oikeastaan EP:ssäkin ne oli jo sitä 1000. Eli se jotenkin tuntui hyvältä, että on sellaisia 1000 painoksia. So prints were like many thousands and Rockorama print even more. Kaikista päätellen julkaisi, eli samasta 1000 heillä lähti painokset. Ja heidän mielestään niin kuin yhdysvaltalaiset levyt myi 10 000 Saksassa, mutta myöhemmin se saattoi olla ihan eri tavalla. Eli mistä ei maksanut, eli terveistä käsistäkin sain tietoon sain sellaisia painoksia kuin 28 000 ja niin edelleen esimerkiksi. Kaikki muut 10 000 tietävästi. Propaganda Records started cooperation with Rockorama in 1983. How it started? Se berliiniläiset levykaupat oli suositellut Rockoramalle, että Suomesta löytyisi tällainen levymerkki, jota kannattaisi alkaa julkaisemaan. Ja ainoa potentiaalinen oli varmaan niin, juuri sinä aikana niin Rockorama Saksassa. Kyllä, kyllä. Heillä oli niin kuin laaja jakelu ja niin edelleen. Why you started to release only through licensing with Rockorama? You had the rights, but Rockorama preset the records. Sieltä sai royalteja levyynä sen verran, mitä Suomen markkinoille suht kohtu, tai hyvin tuntemattomia bändejä. Kuitenkaan oli edes tarvetta saada levyä. Bastards and Reistered released many records with you, but there was also bands like Destructions that did only like one LP. What memories you have of these? Sillä ei kauheasti ollut silloin kysyntää Suomessa. Ja vähän sama ilmiö on nyttemminkin. Eli nyt kokoelmasta kuitenkin, jonka Destructions on tehnyt, niin siitä on useita painoksia tehty Saksassa. Näkyy, että se Vox Populi on niittänyt mainetta vähän joka puolella, Japaniin asti. There were almost complete stop of hardcore release in mid-18s. Last propaganda release was Massacre LP in 1985. What happened? Bändit kääntyi aika tavalla soittaa metallia, niin kuin terveet kädet mukaan lukien ja kaikki ulkopuolisista varaus oli muuttunut Vendetaksi ja kaikki bändit tuntui olevan sillä linjoilla ja Riistetytkin oli pyhiä nukkeja taas erilaisia ja, tai sitten oli nukkeja, jotka soitti kevyempää metallia. Hmm. Että aika tavalla sillä tavalla kuitenkin, että mutta Hicks-systeemilevy oli vielä tehtynä Saksaan ja kesti oikeastaan 86 vuoteen asti ennen kuin se julkaistiin eri levymerkillä ja edes Rockorama ei kertonut, kun heillä oli julkaisukielto oli annettu niistä levyistä, niin syy oli, että eri levymerkillä sitten julkaisivat Hicks-systeemin ja eivät edes kertonut julkaisusta. How you didn't move to release popular thrash metal records after hardcore? Ei tuntunut, että niistä olisi löytynyt potentiaalisia bändejä ehkä riittävästi. Kyllä. Et jollain tavalla sivusta seurasi. Ja oli niin kuin jakelua mä järjestin Suomessa, niin kuin Decadence, siellä tuli niitä Vendettaa ja niin edelleen. Ja vielä punk-bändiäkin käytännössä, Mahoneitsyttä ja Finlevy ylisti, että Mahoneitsyjen single myi tosi reilusti ja niin edelleen. Kyllä. Sen vuoden singleksi. Saattoi olla myydyin jopa siellä. Silloin ei tullut Dingoa eikä muuta, niin se oli myydyin single jopa ehkä siellä. Riistetyt changed their name to Pyhät Nuket Holy Dolls and they changed their style to more like pop music. What kind of reception the records got back then? Kyllä sekin sai aika tavalla Helsingin päässä etenkin lokaan niskaan kuitenkin. Ja kuitenkin suosio oli jonkinmoista ja
sattumalta kävivät siellä kuitenkin riistetyt pyhät nuket USA:n kiertueella ja niin edelleen. Varmaan sekin aiheutti kateutta taas sitten sekin, että he sattui käymään USA:ssa ja niin edelleen. Kyllä. Mutta kuitenkin keikolla heillä oli silloin jonkin aikaa kovakin suosio. Ja kyllä. Ei tarvinnut muuta, kun mä sattumalta menin johonkin siis keikkamyyntifirmoihin eri bändien kanssa, niin sieltä heti ladeltiin, että mitkä on Suomen käytännössä myyvimmät bändit, niin siellä tuli heti pyhät nuket ja niin edelleen. Did you ever think in 80s that people are still listening music that you released 40 years after? En mä varmaan uskonut siihen, tai ei sellainen ollut kauheasti mielessä siinä aikana. Että oli, ehkä se bändien niin kuin kehityskulku oli enemmän mielessä. Kyllä. Ja kuitenkin niillä pyvillä nukeilla, niin se oli kuitenkin sitä kehityskulkua siihen asti. Mutta ei tullut mieleen, että ne ensimmäiset levyt olisi kaikista kiinnostavampia. Circa every 10 years there have been releases of Propaganda Records. 19th there were CDs, early 2000s, Höhni and other German releases, and now you can vomit in states is doing reissuing. What is the secret that these records have stand the time? On niissä moniakin syytä, mutta pienet painokset saattaa olla kanssa yksi syy. Ja jotenkin se kiinnostus kuitenkin tuohon hardcoreen tuntuu enemmän olevan kuin normaali punkki. How is Propaganda doing nowadays? Lähinnä digisinglejä tulee ja niin edelleen. Bändit on Masa Mindsia ja Jussi Kettuakin on nyt seuraavan tulee ehkä uusinta julkaisuja ja niin edelleen. Sitten on juuri Ukrainan sotaan liittyen on Karelia Groupia. What kind of music these bands are? Enemmän poppia ja niin edelleen. Distraction, se uusi EP on tulossa ja se on juuri samantapaista kuin alkuperäinen Distraction. Hardcore elää kuitenkin. Heikki, thank you for your interview.